Tervetuloa striimiin. Minä olen Utu Hopiavuori, Piraattipuolueen puoluevaltuuston puheenjohtaja ja mulla on täällä tänään vieraana puolueen varapuheenjohtaja, kuntavaaliehokas Tampereelta, Juho Karvinen. Ja minä päästän nyt Juhon ääneen, hän saa itse kertoa niin kuin, tai esitellä itsensä. Ole hyvä. Morjes, kiitos Utu, mukava päästä mukaan tähän striimiin. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon tällaisessa, mutta tämähän on hauskaa touhua. Mä oon tosiaan Tampereelta piraattiaktiivi. Oon toiminut erilaisissa rooleissa puolueessa nyt joitakin vuosia ja tällä hetkellä toimin puolueen varapuheenjohtajana. Ja on tosiaan, niin kuin Utu sanoi tuossa, niin kuntavaaliehdokkaana Tampereella. Oletko ollut aikaisemmin tämmöisessä striimissä haastateltavana? No en ole oikeastaan. Tämä on ihan, ensimmäinen kerta. No tervetuloa. Ensimmäinen kerta on monesti semmoinen ikimuistoinen, voisi sanoa. Joo. Täällä Twitchissä on tosiaan, meidän striimi on Twitchissä livenä ja siellä pyörii tämmöinen chatti. Eli voidaan saada vuorovaikutusta tuolta chatin puolelta. Mä näen sitä tässä näytöllä ja mulla tällä hetkellä ei ole semmoista plukaria asennettuna tähän striimiin, että se näkyy tuonne internettiin. Mutta kyllä mä pyrin reagoimaan ja tässä nyt Jartsa Place on ensimmäisenä ollut reagoimassa ja tuli vaan näkyväksi tänne, tuumasin sitä Dodi. No niin, moro Jartsa. Juho on tosiaan semmoinen ihminen, joka on aika isosti ollut vaikuttamassa nyt näihin meidän tuoreimpiin ohjelmiin, kuntavaaliohjelmiin ja puolueohjelmiin ja tämmöisiin asioihin, niin onko sulla jotain semmoista, mitä nyt kuntavaaleihin liittyen haluaisit tuoda esille tässä striimissä? No varmaan voidaan niistä ohjelmista kyllä ja siitä niiden tekemisestä jutella ihan mieluusti. Ja mitenköhän päin sitä lähtisi oikein avaamaan. Ehkä voin siitä mainita sen, että siis tuossa reilu vuosi sitten silloinen puoluehallitus Pekka Mustosen johdolla valitsi mut ohjelmatyökoordinaattoriksi. Mä itse ehdotin itteeni siihen paikkaan sen takia, että mun mielestä näytti siltä, että se on vähän ehkä unohtunut se tavallaan niin kuin sellainen jatkuva ohjelmien kirjoittaminen ja siihen keskittyminen. Mä jotenkin itse ajattelen sen kirjoittamisen silleen, että se tekstin muotoileminen ja siitä keskusteleminen on samalla myös sellaista niin kuin liikkeen sisäistä keskustelua, jota on tosi tärkeä käydä oikeastaan ihan jatkuvasti. Joo, se on ollut mielenkiintoista seurata niitä ohjelmista käytyä keskustelua näissä puoluekokouksissa, missä ollaan oltu. Minä itse olen tosiaan tänä vuonna 39-vuotias ihminen Vantaalta ja haluatko kertoa jotain sitä, että kuka sinä oot ja mitä sinä teet niin kuin puolueessa ja ehkä myös puolueen ulkopuolella? Joo. Mä vähän sanoinkin siitä niin kuin, että on joitain vuosia toiminut puolueessa, mutta mä voin avata sitä vielä sen verran, että mä tulin ehkä niin kuin enemmän mukaan puoluetoimintaan 4 vuotta sitten kuntavaaleissa. Olin silloin ehdokkaana, tein ihan kohtuullisen aktiivista kampanjaa silloin ja sitten seuraavana kesänä 17 mä ryhdyin Pirkanmaan piirijärjestön puheenjohtajaksi ja toimin siinä hommassa sitten
parisen vuotta. Muun muassa viime eduskuntavaalit meni Pirkanmaalla niin kuin mun kipparoimana siinä mielessä. Sitten kun puolueeseen perustettiin pari vuotta sitten puoluevaltuusto, niin mä hakeuduin siihen kanssa mukaan. Se oli oikeastaan ensimmäinen sellainen niin kuin valtakunnallinen rooli mulla. Utu oli silloin, kuten nytkin, puoluevaltuuston puheenjohtaja. Ja me ollaan oikeastaan siinä hommassa ehkä tutustuttu. Mä sitten asetuin ehdolle siihen hommaan varapuheenjohtajaksi ja myös siinä roolissa sitten toimin puolisentoista vuotta, ennen kuin nyt viime syksynä mut valittiin puoluehallitukseen. Ja tämmöinen tavallaan kaari näissä puolueen luottamustoimissa. Mitähän mä sit niinku puolueen ulkopuolisesta elämästä niin sanoisin. No mä oon 36-vuotias. Mun on aina silloin tällöin vaikea muistaa, että mä en ole enää parikymppinen, mutta tämä kävi ilmi tuossa vähän aikaa sitten, kun pyydettiin piraattien edustajaa sellaiseen juttuun, nuorille suunnattuun kuntavaalijuttuun, ja niin siinä oli vähän kiire aikataulu, ja toimittaja kysyi aluksi mua, ja kävi ilmi, että en mä ihan nuori olekaan, niin sit onneksi löydettiin siihen suomalaisen Mikaela Helsingistä. Aivan, siis joo, tämä nuoren raja on monessa paikassa 30 vuotta, niin se on aika jännä, se yllättävän nopeasti niin menee ohi tässä semmoinen. Kyllä, joo, mutta mä oon täällä Tampereella opiskellut sosiologiaa, eli yhteiskuntatiedettä, valmistunut sieltä yhteiskuntatieteiden maisteriksi. Mä oon tehnyt jonkin verran tutkimus- ja opetushommia Tampereen yliopistossa, toiminut sellaisessa monitieteisessä pelitutkimusryhmässä, joka toimii Tampereella. Tietokonepelejä vai ihan lautapelejä vai minkälaista juttua se on? Se ei ehkä ole ihmisille monillekaan niin tuttua, en ihmettele sitä ollenkaan. Se pelitutkimus on niin kuin peleistä yleisesti ja myös sitten oikeastaan leikki on toinen sellainen niin kuin tavallaan kattoteema siinä, mutta digitaaliset pelit siinä on aika sellainen hallitseva sisältö. Ne tutkimukset, mitä mä teen, niin käsitteli esimerkiksi niin kuin Suomen väestön pelaamista, siis silleen, että minkä tyyppisiä pelejä eri väestöryhmissä pelataan. Sellaisia aika suoraviivaisia kyselytutkimuksia. Niiden jotenkin niin kuin ehkä jotenkin sellainen suurin anti oli se, että aika monet ihmiset pelaa myös digitaalisia pelejä, mutta sit se on jonkin verran pienempi porukka, jotka jotenkin kokee olevansa digipelaajia tai peliharrastajia tai omaa sellaisen pelaaja-identiteetin. Aivan. Täällä Twitchissähän tosi paljon on nimenomaan niin pelistriimaajia ja pelaajiksi itse identifioitu valmiiksi. Onko niissä tutkimuksissa yleensä ollut niin ihan julkisilla varoilla tuotettua tutkimusta, vai onko siinä jotain niin yritysyhteistyötä tai minkälaista se on se olla tutkijana? Siis eikö se rahoituksen hakeminen kuitenkin aika olennainen osa tutkijan hommaa? On joo, siis se sehän on pätkätyötä enimmäkseen. Lähes kaikki tutkimustyö tehdään pätkissä ja ne rahoitukset on lyhyitä, niin kuin
yleensä korkeintaan muutaman vuoden mittaisia. Ja rahoituslähteet on vaihtelevia. Julkiselta puolelta tulee paljon. Sitten on yksityisiä säätiöitä, jotka rahoittaa tutkimusta. Esimerkiksi niin kuin kone, se hissifirma, niin sen omistajat on perustanut koneen säätiön, joka rahoittaa tosi paljon niin kuin just esimerkiksi yhteiskuntatieteellistä tutkimusta. Tampereella on sellainen mitähän mä valehtelisin, ehkä 100 vuotta sitten toiminut kenkätehtailija kuin Emil Aaltonen, jolla on myös Emil Aaltosen säätiö, joka rahoittaa merkittävästi tutkimusta, mutta sitten jonkin verran myös yritysyhteistyötä, varsinkin takavuosina myös pelitutkimuksessa näkyy se, että Nokia oli iso toimija Suomessa ja tavallaan niin kuin Nokia-yhteistyönä on tehty täällä Tampereella pelitutkimusta. Sen takia täällä esimerkiksi niin kuin jotenkin mobiilipelaamisesta ehkä ymmärretään tai on sellaista historiaa siitä. Mä en ole itse ollut niissä mukana. Ja sitten nykyinen Business Finland, eli entinen Tekes, oli aikaisemmin niin kuin silleen merkittävä pelitutkimuksen rahoittaja. Aivan. Mutta sellaista tavallaan niin kuin sieltä täältä pienistä puroista kasaamista se on, että niin kuin tutkijana saa kyllä varautua siihen, että sellaista pitkäjänteisyyttä tai varmuutta ei oikein ole. Aivan. Tosiaan tämä osio varmaan kattaa aika hyvin sen, miten sä olit tässä niin kuin ennakkotiedoissa ilmoittanut, että sä olet sosiologi, data-analytikko, peliharrastaja ja nörtti. Niin tämä on aika semmoinen mun mielestä kiva ilmaisumuoto tässä niin sun poliitikoprofiilissa, miten sinä itse olet kuvannut. Joo, ne on kaikki tietysti vähän suhteellisia käsitteitä. Esimerkiksi niin kun musta tuntuu, että niin kun piraattipuolueen piirissä on niin paljon sellaista tietynlaista tietoteknistä osaamista, että mä oon aika niin kun keskivertoihminen ehkä siinä kontekstissa, mutta sit taas yhteiskuntatieteilijöiden piirissä niin kun mä ehkä lasken olevani sieltä nörtimmästä päästä. Mut niin kuin, että mä oon vaikka joitain koodauskursseja käynyt ja tavallaan niin kuin on sellaista harrastuneisuutta. Mutta ehkä se niin kuin ylipäätään sellainen kiinnostus tekniikkaan, teknologiaa ja sen yhteiskunnallisiin vaikutuksiin, niin se on jotenkin sellainen niin kuin näitä asioita yhdistävä tekijä. Minä toivotan tuommoisen henkilön kuin Mr. Mysteeri tänne streamin chattiin. Hän sanoo terveisinä, että nörttäminen on kyllä 5/5 harrastus. Kyllä. Ja minä on kyllä, voin tähän aika täystä sydämestä, niin näin IT-ihmisenä minä olen tietojärjestelmän asiantuntija ja sitten vähän monenkin tapaa nörtti siinä mielessä, että intohimoa löytyy kyllä tämmöisiin spesifeihin tietokoneasioihin. Sitten täältä löytyy, mä luulen, että kun täältä löytyy tämmöisiä juttuja kuin feministi ja optimisti, tämmöisiä sanoja löytyy myös sinun kuvauksesta, niin näkyykö tämmöiset asiat niin tässä piraattipuolen ohjelmatyössä jollakin tapaa sun mielestä? No joo, kyllä ehkä niin voisi sanoa. Se optimisti on sellainen, joka on herättänyt kysymyksiä niin kuin esimerkiksi siinä mielessä, että mä oon käynyt niitä käynyt siitä keskusteluita niin kuin vaikka suhteessa meidän ympärillä olevaa ympäristökatastrofiin ja jotenkin niin kuin sit multa on tultu kysyä, no miten sä voit sanoa olevas optimisti, niin ehkä se mun ajatus siinä liittyy siihen, että niin kuin
mä näen kuitenkin niitä ratkaisuja, tai mä näen, että niitä ratkaisuja on olemassa, ja se on aika lailla vaan niin kuin poliittisesta tahdosta kiinni. Me ei tavallaan niin kuin olla lukossa missään tuhon tiellä, vaan se on silleen niin kuin valinta. Ja kyllähän itse asiassa aika optimisti täytyy olla, jos haluaa niin kuin tehdä ja vaikuttaa asioita näin meidän piraattipuolueessa, kun tuota meidän vaikutuskeinot on tällä hetkellä vielä vähän rajalliset suhteessa moneen muuhun puolueeseen valitettavasti. Joo, näin on. Näin on. Se mä ajattelen, että esimerkiksi tässä ympäristöasiassa, niin se piraattipuoli on tosi tärkeässä asemassa sen takia, että meillä on jo valmiiksi se tavallaan niin kuin teknologia ja IT-politiikka, ja musta tuntuu, että siellä on aika paljon sellaista, mitä ehkä kellään puolueella ei ole tavallaan niin kuin ympäristökriisin ratkaisujen näkökulmasta. Nyt mun täytyy sanoa, että niin kuin mulla ei ole heittää tähän mitään valmista vastausta, mutta niin kuin se, että millä tavalla vaikka aineellista kulutusta voidaan vähentää, niin mä luulen, että niitä ratkaisuja löytyy sieltä tavallaan niin kuin IT- ja tietotekniikan piiristä. Joo, chatissa just kommentoitiin, että optimisti ei näe ongelmaa optimismissa, että se on ehkä hieman ironista todeta tällä tavalla, mutta näinhän se vaan on. Siis jos luovuttaa eikä tee mitään, niin sittenhän sitä tyytyy siihen, mitä on, ja sehän on aika pessimistinen tai jopa nihilistinen näkökulma tulevaisuuteen. Kyllähän tässä yhteiskunnassa paljon tekemistä on, ja politiikassa ja just ympäristössä ja vaikka missä. Kyllä joo, ja siis täytyy sanoa, että se optimisti on siinä mielessä niin kuin, se on toispuoleinen ilmaus, että kyllä mä myös samaan aikaan on huolissani ja tavallaan niin kuin, ehkä voi sanoa myös, että pelkään, mutta se mitä mä haluan välttää viimeiseen asti on just se tavallaan niin kuin lamaantuminen tai sellainen fatalismi ehkä niin kuin, nyt taas niissä ympäristöasioissa sellainen linkolahenkinen fatalismi, niin kuin tavallaan, joka ei anna mitään toiminnan mahdollisuuksia, se vaan jotenkin julistaa sitä tuomioon ja jättää ihmiset sellaiseen tilaan, että no, tässä me nyt ollaan tuhoa kohti matkalla eikä mitään voida. Aivan. Mä itsekin tuo feminismi-sana on nyt ollut semmoinen, mikä on ollut niin kuin muutamissa viime vaaleissa semmoinen aika kuuma peruna sen takia, että piraattipuolue on tehnyt paljon yhteistyötä feministisen puolueen kanssa, ja siitä on paljon kuullut vaalikentillä kyselyt, että miksi ihmeessä feministien kanssa, kun feministithän on kaikkia sitä vastaan, mitä tämmöinen nuorten vihaisten miesten nörttipuolue ajaa. Mutta kun katsoo meidän ohjelmia, niin kyllähän ne on aina kautta linjaa ollut niin kuin vuosikymmenet jo hyvinkin intersektionaaliset. Aina katellaan, että mikä porukka eniten tukea tarvii, ja havaitaan niitä ongelmia ja sitten lähdetään keksimään niihin ratkaisuja ja haetaan niihin sitten tukea muilta puolueilta. Näinhän esimerkiksi just Helsingissä ja Jyväskylässä on toimittu aika paljonkin. Kyllä. Joo, en mä tiedä. Mä näen sen intersektionaalisuuden kyllä ihan tosi luontevana osana piraattiaatetta, ja jaan kyllä myös sen huomion, että se on ollut tavallaan mukana siinä jo alusta asti. En mä tiedä, pitäisikö sitä intersektionaalisuuskäsitettä jotenkin avata, mutta siis sen pointti on se, että on olemassa sellaisia erilaisia rakenteellisia eriarvoisuuksia, ja Joo, siis se intersektionaalisuus lähtee siitä, että ihmisissä on olemassa erilaisia juttuja, joiden perusteella ne saattaa joutua kokemaan syrjintää. Esimerkiksi niin kuin ikä, sukupuoli, ihonväri, uskonto,
seksuaalinen suuntautuminen, sukupuolinen identiteetti, pitkät hiukset, ihan siis pitkä parta, ihan siis kaikki mahdollinen asia poliittiset näkemykset, ja sitten jos näistä eri ihmisille kuuluvista ominaisuuksista tulee niin syrjintää ja sitten tulee monesta eri suunnasta, niin sitten se intersektio tulee sitten tavallaan niiden niin leikkauspinnasta, että jos tässä on yksi asia, tässä toinen asia, ja sitten kun ne leikkaa ja osuu, niin siinä keskellä on semmoinen porukka, joka kokee monella eri tavalla syrjintää, ja sitten siihen on tosi helppo sitten, tai no helppo, mutta tavallaan kiinnittää huomiota, että tämmöisen asian kun korjaa, niin se auttaa monia ryhmiä. Kyllä, ja se minkä takia se intersektionaalisuus liitetään feminismiin, niin johtuu ihan vaan siitä, että se on feministisen liikkeen piirissä kehitetty, tai niin kuin se ajattelu on kehittynyt, ja ehkä se niin kuin keskeinen jotenkin historiallinen oivallus siinä intersektionaalisuudessa oli se, että niin kuin aikaisemmin feministinen liike keskittyi sellaisten suhteellisen hyvinvoivien keskiluokkaisten ja etupäässä niin kuin valkoihoisten naisten ongelmiin, ja sit erityisesti niin kun tummaihoiset feministit on ne, jotka on kehittänyt sitä intersektionaalista ajattelua. Ja kuten sanottu, niin se jotenkin niin kun, se on peräisin sieltä feministisestä liikkeestä, mut niin kun se on kaikkea muuta kuin tavallaan pelkkää sellaista ikään kuin perinteistä naisasiaa. Chatissa tosiaan tuli tämmöinen, että ihmiset pelkää itselle tuntematonta ja erilaista asiaa ja pelottavia sanoja. Ja tämä pelottavat sanat oli mun oma lisäys tähän viestiin. Ja helpoin tapa kohdella sitä on ilmeisesti vastustaminen, eli tämmöinen kommentti tuli chatista. Tosiaan tässä nyt on puhuttu siitä tavalla, että minkälaisesta taustasta sinä tulet, ja sitten jonkun verran myös omasta taustasta ja siitä, että just että miten niin piraattipuolen politiikkaa on nähty ulkopuolelta ja miten tämmöisiä asioita, niin mietin vaan, että haluttaisiko me nyt lähteä miettimään sitä esimerkiksi meidän kuntavaaliohjelmaa, vai haluaisitko lähteä enemmän siihen, että miten minkälaisia haasteita Tampereella, Pirkanmaalla on niin kuin tässä kuntapolitiikassa, koska nyt kuntavaalit on vähän erilaiset kuin eduskuntavaalit, ja sä oot kuitenkin ollut jo edellisissä kuntavaaleissa eholla, että tavallaan voisi yrittää miettiä semmoista niin kuin sinua vuonna 2017 ja ehokkaana silloin tänä päivänä, millä tavalla sun kampanja ehkä eroaa sitä aikaisemmasta, ja tämmöisiä asioita, mitä mieleen tulee, niin... Joo, se kuulostaa ihan hyvältä etenemistavalta. Silloin 4 vuotta sitten mä hyppäsin siihen vaalikampanjaan aika myöhäisessä vaiheessa. Mä en ollut niin kuin yhdistystoiminnassa täällä piiriyhdistyksen toiminnassa aikaisemmin mukana. Mä olin seurannut piraattipuolueen toimintaa kyllä oikeastaan alusta asti silleen niin kuin kiinnostuneena, mut nyt mä en oikeastaan edes muista, mistä se kimmoke lähteä ehdolle silloin tuli. Mä tiedän, että Malisen Tiina, joka on täällä sellainen pitkän linjan niin kuin piraattivaikuttaja, niin se oli mun opiskelukaveri, tai mä oon käynyt sen kanssa samalla kursseilla, ja sitten Kivistöharri, joka on täällä kanssa Tampereella entinen puolueen puheenjohtaja, niin sitä olin fanitellut jo aikaisemmin niin kuin ennen itse puolueaktiiviksi ryhtymistä. Mut jotenkin se 4 vuotta sitten se kampanjan lähteminen oli aika tavallaan puhtaalta pöydältä. Mulla ei ollut oikein mitään suunnitelmia. Ne teemat, mitä mä silloin ajoin, niin ne tuli siinä aika nopealla aikataululla matkan varrella. Öö,
Mä muistelen, että mä silloin 4 vuotta sitten ehdotin Tampereelle tavallaan niin kuin, okei, no siis siinä hengessä, kun nyt jos ajattelee, että me piraattipuolueena halutaan jotenkin nostaa sellaista teknologiapolitiikan profiilia, me halutaan nostaa teknologiapolitiikkaan poliittisen keskustelun niin kuin agendalle tai keskiöön. Niin mä ehdotin, että Tampereelle otettaisiin tai perustettaisiin sellainen samantyyppinen toimielin kuin Helsingissä on toiminut. Helsingissä oli alun perin kaupunginhallituksen tietotekniikkajaosto ja sittemmin taitaa olla digitalisaatiotoimikunta, jossa Hautakankaan Ville taitaa olla istunut. Taitaa olla varsinainen jäsen tällä hetkellä Hautakankaan Ville siellä. Joo. Mä en ole ihan kauhean hyvin perillä siitä, että minkälaisia asioita siellä on ollut asialistalla ja miten se on käytännössä toiminut. Varmasti olisi voinut toimia paremminkin, mutta mun mielestä se ajatus on tärkeä, että on olemassa joku tietty taho, joka tavallaan niin kuin kootusti tekee sellaisia poliittisia päätöksiä esimerkiksi tietojärjestelmiin tai muihin teknologiakysymyksiin tai digitalisaatioon liittyen. Ja niin kuin se on mun mielestä iso parannus siihen tilanteeseen, mikä on vaikka nykytilanne Tampereella, että ne menee joko virkamiespäätöksinä tai sitten jotenkin niin kuin, no, vähän siellä sun täällä eri lautakunnissa ja toimikunnissa ja kaupunginhallituksessa ja niin poispäin. Mun mielestä se on niin kuin sen teknologiapolitiikan ja siihen liittyvän niin kuin demokraattisen keskustelun kannalta on tärkeää, että on olemassa sellainen tietty elin, mikä niitä käsittelee keskitetysti. Ja sitä mä ehdotin silloin 4 vuotta sitten, ja se on nyt mulla on ollut mielessä näissäkin vaaleissa. Niin se ei ole Tampereella vielä todellisuutta. Ei ole. Joo. Ei Siis ole. mä oon ymmärtänyt, että Helsingissä se on nimenomaan digitalisaatiotoimikunta, joka on tavallaan valtuuston alainen valmisteleva, eli joka ei tee päätöksiä, mutta johon tulee digitalisaatiota koskevia asioita, ja sieltä sitten tavallaan pureskellaan sitä valtuustolle ymmärrettävää muotoa, ja ehkä jopa muotoillaan niin valtuustoaloitteita ja muita vastaavia, mutta valtuusto tekee sitten päätökset. Joo. Ja se on kyllä semmoista hommaa, että siihen se on tosi tärkeää, että sitä tehdään. Ja itse ajattelen, että esimerkiksi se keskustelu, mitä Helsingissä aina välillä kuulee, että täällä tulee nyt tämmöinen juttu, että nuorisotyöstä haluttaisiin tehdä tämmöinen appi, että montako miljoonaa budjetoijaa. Ja mulla on aina vähän tämmöinen facepalmi-olo, että hahmottaakohan nämä ihmiset, että kuinka paljon esimerkiksi henkilötyövuosia on 1 miljoona euroa. Että jos ajatellaan, että se appin kehittäminen, sille budjetoidaan rahaa ja sitten se ylläpidolle ei vielä mietitäkään sitä asiaa, että jotenkin tämmöinen isojen lukujen suhteellisuus tuntuu jännittävältä. Joo, niin se voi olla, ja sit ehkä niinku, saattaa olla myös sellainen tilanne, että kunnissa on päättäjät ja ehkä virkakoneistokin silleen jotenkin, sanotaanko, että ehkä sellainen teknologinen lukutaito ei ole parasta mahdollista, mutta sitten on kuitenkin sellainen tuntu, että nyt tämä olisi jotenkin tosi tärkeää ja uutta ja tuoretta, ja sit se tilanne altistaa helposti sellaiselle niin kuin kyseenalaisellekin pöhinätouhulle. Ja se olisi hyvä, että ne päätökset tehtäisiin kuitenkin silleen niin kuin harkitusti ja tavallaan silleen, että olisi samaan aikaan hyödynnettäisiin asiantuntijatietoa ja sitten samaan aikaan käytäisiin sitä niin kuin demokraattista keskustelua. Mä oon tässä vähän pahoittanut, kun on varmaan huomannut, että mä oon vilikullut tuossa kännykkää, kun mulla on tuo poika lähdössä salibänditreeneihin toisesta koristansa, ja mä oon tässä hänelle sanonut, että 10 minuutin päästä pitää saada bussille. No niin. Että tavallaan vähän ollut ajatus välillä
niin kuin tässä reaalipolitiikan ulkopuolella ihan reaalimaailmassa. Niin, sellaista se on reaalimaailmassa välillä. Joo. Tosiaan, tällä kun internetissä ollaan, niin mä oon ajatellut, että piraattipuolueen yksi tärkeimpiä tehtäviä on niin kuin muistuttaa ihmiset, että internetissä niin kuin asiat on ja pysyy. Esimerkiksi tämä striimi jää tänne Twitchiin, ja jos saan luvan, niin se menee myös puolueen YouTubeen jossakin vaiheessa. Ja se että tässä striimissä ajatellaan, että jokainen meistä kahdesta on aikuinen ihminen, joka pystyy vastaamaan siitä, että minkä verran haluaa itsestään internetin antaa tietoa, että tavallaan oikeus yksityisyyteen on tosi vahva piraattipuolueessa, ja se on tärkeää näin striimeissäkin aina ilmaista. Ja juurikin se, että esimerkiksi se että jos mä kerron, että mulla on lapsia tai mulla on kaksi poikaa, niin se kertoo jotakin asioita, ja se kertoo asioita minusta, mutta se myös tavallaan, kun mä haluan niin kuin niitä minun lapsia tavallaan pitää antaa heillekin oikein yksityisyyden, niin esimerkiksi heidän nimiään en ole tässä näissä striimeissä yleensä kertonut, että ihan siis sen verran kun tuntuu hyvältä, niin voi paljastaa itsestään. Ja taas silloin kun ajatellaan nyt kun mä otan niin kuin tavallaan aasinsillan tähän vaalikampanjaan, kun tosiaan ehokkaanhan on tärkeää olla semmoinen ihmisläheinen ja semmoinen tavallaan tutun oloinen, kun ruvetaan keskustelemaan äänestäjien kanssa. Että tällä hetkellä meillä nyt chatissa ei taida vielä niin kuin meidän äänestäjäkuntaa juurikaan olla, mutta tosiaan sitten näitä tallenteita varmasti katsoo monikin meidän jutusta kiinnostunut ihminen. Kyllä joo, mä koitan olla niin ihmisläheinen kuin mä pystyn, mutta kyllä siis siitä yksityisyyshommasta, niin kyllä se varmaan jotenkin sille ei kannattaa ajatella, vaikka sellaisen jotenkin analogian kautta, että me ollaan jossain torilla puhumassa mikrofoniin kovaan ääneen just tällä hetkellä. Kyllä juuri näin. Kuka tahansa voi nämä meidän jutut silleen nähdä ja kuulla. Ja meillähän on siis, joka keskiviikkohan meillä on tämmöinen vaaliteltta-tyyppinen juttu, missä niin kuin on ihan ei-ehdokkaita ja sitten ehdokkaita jutustelemassa, ja siellä pystyy niin kuin äänestetkin tulemaan ihan vaikka omalla kasvolla juttelemaan ihmisten kanssa, ja niitä juttuja ei silleen tallennella, että niissä on vähän erilainen fiilis. Joo, se on hyvä homma, ja vaikka tätä nyt niin kuin piraateissa tehdään tosi pienellä porukalla ja pienillä resursseilla tätäkin kuntavaalikampanjaa, niin silti meillä on tällaisia välineitä, jotka mahdollistaa sen, että meidän ehdokkaat ja äänestäjät voi päästä juttelemaan keskenään. Se on kyllä siisti homma. Ja siis kyllähän tämä on, ja siis kun tätä striimijuttua rupesin virittelemään, niin tämä, että meillä on esimerkiksi tämmöinen Jitsi, niin sehän on ihan älytön etu. Ja ylipäätään ajattelee, että kun kuitenkin piraattipuolue on ollut jo vuosikauet, varmaan kohta vuosikymmenen, niin että meillä on pystynyt osallistumaan kokouksiin etänä ja näin päin pois, niin jotenkin esimerkiksi tämä korona-aika ja se, että ei pysty näkemään ihmisiä kasvotusten, niin se on jotenkin tässä puolueen toiminnassa mun mielestä näkynyt sillä tavalla, että ihmisillä on jotenkin aikaa ja mielenkiintoa tavallaan tehdä asioita yhdessä ja pystyy tekemään just etäyhteyksien kautta ihan niin kuin aina ennenkin. Että mä niin kuin kuvittelen, että näissä vaaleissa kuitenkin niin kuin tämä meidän valmius, digitaalinen valmius, niin on aika iso etu verrattuna perinteisimpiin puolueisiin. Kyllä joo. Viime kesänä, kun pidettiin sellaista seminaaria, mitä on piraattipolitiikka 2020-luvulla, ja siellä oli Euroopan piraattien puheenjohtaja Mikulas Peksa vieraana, niin se sanoi ihan samaa. Euroopan parlamentissa, niin kun, vaikka piraatit on pieni ryhmä siellä, niin ne on suhteellisen hyvissä valmiuksissa nyt niin kun, koronatilanteessa, koronarajoituksissa sen takia, että ne digitaaliset välineet on valmiiksi suhteellisen tuttuja. Et
se on kyllä niin kuin vähistä resursseista huolimatta, se on meillä etu. No mitä sä ajattelet sitten siitä, että kun perinteisesti ihan näin kuntavaalien alla helmimaaliskuun pakkasissa on jalakouduttu tuonne Turuille ja Toreille ja kohdattu ihmisiä siellä, niin mitä sä ajattelet siitä, että miten tämä esimerkiksi sun kampanja nyt huhtikuun 18. päivää kohti rupeaa menemään? Mä luulen, että se pääpaino on kyllä netissä, ja me ollaan vähän siihen malliin puhuttu Tampereella, että me ei esimerkiksi hankita sellaista vaalimökkiä, joka on perinteisesti Tampereen keskustorilla ollut, ja se on sellainen paikka niin kuin kohdata äänestäjiä, mut tässä tilanteessa me ei sitä haluta ottaa. Mutta mä oon kyllä ajatellut, että mä varmaan jonkin sortin katukampanjointia teen, pistän piraattiliivit päälle ja menen Hämeenkadulle jakaan flyereita. Tuo pohjoisen Tomihan eilisessä palaverissa ehdottikin, että voisi ottaa semmoisen, tiedätkö, semmoisen vanhan kansan semmoisen saksi käsisysteemi, semmoiset niinku semmoista niin lehtipihdit tai semmoista, niin kuin, mitä pystyy poimimaan maasta asioita, semmoiset ottimet, niin sitten pystyy antamaan sillä niin turvallisen välimatkan päästä asioita ihmisille. Joo, se on ihan hyvä idea, ja nyt on sellainen onnellinen sattuma, että mulla on pari Tampereen yliopistolta saatua kangasmaskia, ja nyt sattumalta on käynyt niin, että Tampereen yliopiston brändiväri on suunnilleen sama kuin piraattien violetti. No niin. Niin on melkein sitten puolueväreissä oleva maskikin. Niin, ja itse asiassa se Tampereen yliopiston se naama, niin sehän on jopa aika lähellä tätä perinteistä Kai Fafkes juttua, mikä mitä tekee, kun leikkaa vain yläosan pois, niin siinä alaosa on niin tämmöinen anonymousliikkeen tämmöinen naurava suu. Kyllä, se voi varmaan näin nähdä. Paitsi että Tampereen yliopisto on vähän mustasukkainen sitä logosta osa, että saattaisi suuttua, jos tämä leikkaisi yläosan pois. Niin, se toisaalta jotenkin tollainen symbolihaltuotto sopii piraateille ihan hyvin. Sitä, kun siihen Tampereen yliopiston, joo, täytyy ehkä taustottaa sen verran, täällä on nyt muutaman viime vuoden aikana tehty yliopistofuusio silleen, että Tampereen teknillinen yliopisto, joka on Hervannassa, ja sitten tämä niin kuin vanha Tampereen yliopisto, joka on tässä keskustassa, niin ne on yhdistetty. Ja sen lisäksi tähän on liitetty myös Tampereen ammattikorkeakoulu. Ja tämä on nyt uusi Tampereen yliopisto tai Tampereen korkeakouluyhteisö. Niin, kun tähän fuusioon liittyen on käyty aika sellaisia tulisiakin keskusteluita yhteisön sisällä, ja sitten siihen keskusteluun liittyy aika paljon just siihen Tuni-naamaan liittyviä meemejä. Jotenkin, että tavallaan niin kuin se tilaisuus piraateilta nyt meni, että me voitaisiin jotenkin ekana ottaa haltuun se Tuni-naama. Se on mennyt jo. On joo, eikö se mennyt ihan oikeuteen asti se juttu, että saako sitä, onko koskeeko parodiaa oikeus Tampereen yliopistoa? En mä tiedä, menikö se oikeuteen asti, mutta ainakin sen verran mä muistelen, että se Tampereen yliopiston viestintäjohtaja, joka oli erityisen mustasukkainen siitä, niin se sai etsiä uusia duuneja. Aivan. Niin sä oot niin kuin tavallaan yhteiskuntatieteet ja tällainen niin kuin humanististen tieteiden puolelta siellä yliopistolla, niin miltä se tuntuu, kun teekkarit ja tekniikan ihmiset ja tämmöiset perinteisemmät ehkä piraattien ydinkannattajat on nyt sinun opiskelukavereita? No siis mustahan se tuntuu oikein hyvältä. Niin kuin sanottu, niin mä oon myös siellä yhteiskuntatieteen puolella ollut jotenkin erityisesti kiinnostunut tekniikkaan liittyvistä kysymyksistä. Mä teen mun kandityön ja gradutyön molemmat. Ne liittyy itse asiassa Linuxin käyttäjiin, molemmat
työt ja jotenkin se tekniikan ja yhteiskunnan suhde on tässä sekä opinnoissa että nyt opintojen jälkeen jotenkin ollut sellainen hallitseva teema. Mä oon tosiaan opiskellut myös tietojen käsittelytiedettä. No sekin on kyllä teekkarien näkökulmasta ehkä humanistista. Siinä on sellainen sävyero, että insinöörit tekee tietotekniikkaa ja humanistit tekee tietojen käsittelyä. Ja se on nyt sitten sitä tietojen käsittelyä, mitä mä oon opiskellut. Niin sä teet töitä sen datan kanssa, mitä sitten me insinöörit annetaan sulle tarjolla, eikö se vähän silleen mene? Eli sä hyödynnät sitä tekniikkaa, mitä me kehitetään ja ylläpidetään. Joo. Siis mä ite oon Metropolian ammattikorkeakoulussa opiskelemassa insinööriksi tieto- ja viestintätekniikasta nimenomaan. Joo. Onko tämä insinöörit ja humanistit keskustelu on sullekin varmaan sitten ihan tuttu? On se ihan tuttua ja on tuttua myös tämmöinen, mä oon opiskellut myös matematiikkaa, eli mä oon tullut tavallaan niin kuin tähän tekniikkaan sieltä ns. Oikealta, sieltä puhtaamman tieteen puolelta. Näin humaniset ei koskaan arvosta oikein sitä, että miten matematiikot ajattelee matematiikkaa jotenkin puhtana tieteenä, että se on ehkä vähemmän soveltava kuin humanistiset tieteet. Joo, mutta siinä on myös se ero, niin kun, tai siis mä jotenkin näen, että tietojen käsittelytieteen ja tietotekniikan välillä on myös se ero, että tietojen käsittely on sellaista tavallaan niin kuin formaalia, matemaattisempaa, ja sitten tietotekniikka on enemmän silleen, että no, miten me nyt saadaan tähän toimimaan. Tavallaan niin kuin se intressi on vähän erilainen. Insinööreillä on käytännöllisempi ja tietojen käsittelijöillä vähän teoreettisempi. Niin se aika pitkälle meneekin, joo. Me ollaan nyt tässä kolme varttia kohta puhuttu ja mietin, että missä kohtaa me päästään sitten näihin kampanjan teemoihin, minkälaisilla teemoilla oot sinä menossa, minkälaisia teemoja ajattelet, että Piraatit vois viiä tuonne kunnanvaltuustoihin ja millä tavalla, mikä voisi olla tavallaan esimerkiksi meidän etu näin vaalipoliittisessa mielessä, meidän ohjelmamielessä niin kuin verrattuna ehkä perinteisempiin puolueisiin. Joo, kauhean vaikeita kysymyksiä. Se mun henkilökohtaiset teemat on vaikea kysymys sen takia, että mä en ole ihan loppuun asti niitä ehtinyt miettiä. Mulla on ollut, sanotaanko, että mulla on ollut huomio silleen, niin puolueen yleisissä asioissa. Joo, siis mulla on tässä tämän striimin tägeissä tämmöinen work in progress ja sitten campaign building ja tämmöisiä asioita, että tavallaan niin kuin, tämä yksi mun tavoitteista tässä striimissä on tavallaan myös auttaa meidän ehokkaita kirkastamaan niitä omia tavoitteita kohti vaaleja, ja kun tässä kuitenkin eletään vasta helmikuun alkupuolta ja vaaleihin on se kymmenkunta viikkoa aikaa, about, niin tässä vielä ehditään oikeasti keskittyä se tarkemmin niin kuin ihmisten teemoihin, mitä lähemmäs niin kuin vaaleja tullaan, ja ehkä mahdollisesti sinunkin kanssa nähdään sitten uudelleen lähempänä vaaleja, ja silloin päästään oikeasti pureutumaan siihen, että mitä Tampereella kuuluu tehdä ja mitä halutaan Piraatteina Tampereen valtuustossa tehdä. Joo, kyllä, siis tämä on tosi hyvä idea sulta, ja mä itsekin myös vähän ajattelin, että tämä on mulle hyvä mahdollisuus vähän ehkä miettiä sitä omaa kampanjaa sille just nimenomaan niin kuin sitä henkilökohtaista kampanjaa vähän tarkemmin. Ei mulla tosiaan niin kuin kauhean yksityiskohtaisia ideoita vielä ole, mutta se, mistä aikaisemmin puhuttiinkin jo, se niin kuin teknologiapolitiikka tai IT-politiikan niin kuin profiilin nostaminen, se on yksi mitä mä haluan edelleen. Haluatko, että mä tuon tänne tuon kuvaruudun ja esimerkiksi tästä näistä meidän vaaliohjelmista? No, en mä tiedä, jos se tuntuu susta luontevalta. Ei mun puolesta ole mitään erityistä tarvetta. Joo, ihan voi mennä tällä jutellenkin. Että mennään tälleen vaan. Se tosiaan se kuvaruudun jakaminen tekee tästä vähän semmoista ehkä formaalimpaa. Niin, mennään tälleen vaan. Mennään tälleen. Okei, teknologiapolitiikan
profiilin nostaminen, se on ainakin sellainen, niin kuin, mitä mä aion ajaa, ja hyvin, hyvin sellainen perinteinen tai jotenkin piraattiteema. Sit varmaan sellaiset niin kuin, muutenkin avoimeen hallintoon ja sellaiseen liittyvät kysymykset yleisesti, mitä siellä meidän kuntavaaliohjelmassa vaikka lukee, niin kyllä ne on mun agendalla myöskin, mut kyllä mulla nousee sitten se niin kun, kestävä Tampere tai sellainen ekologinen kestävyys. Ja nyt kun eletään vuotta 2021, niin jotenkin ei ole mun mielestä enää varaa puhua jotenkin silleen, että no, rakennetaan jotenkin tosi, että sitten 50 vuoden päästä meillä on jotenkin kestävä tai hiilineutraali Tampere, vaan se täytyy tehdä aika nopeasti. Meillä Tampereella esimerkiksi kaukolämpöä tuotetaan polttamalla turvetta. Onko teillä ollut puhetta kaukolämmön ydinenergialla tuotetusta kaukolämmöstä? Sitähän ollut, se oli siis silloin, kun Petrus oli vielä Piraateissa, niin hän ajoi aika isosti Helsinkiin sitä pienydinreaktorilla tuotettua kaukolämpöä, ja sitten on ymmärtänyt, että sitä on nyt aika monen muuhunkin kaupunkiin niin ruvettu tutkimaan sitä, että voisiko se olla vaihtoehto näille turpeelle, hiilelle, puulle. Mun mielestä siitä ei ole ihan kauheasti keskustelu ollut täällä Tampereella. Täällä on hiljattain hyväksytty siis sellainen hiilineutraali Tampere-tiekartta. Ja mä en ole sitä ihan sanalta lukenut, mut niin kun missään kovin isossa roolissa se pienydinvoima ei siellä mun mielestä ole. Ja sen takia meillä on esimerkiksi Tampereen piraattilistalla on yksi asia agendalla on, että tehdään siitä sellainen samanlainen selvitys kuin mitä Helsingissä on tehty. Ja se on hyvä asia, että se nyt esimerkiksi tällä hetkellä niin kuin myös eduskunnassa on sellaisia voimia. Se Atte Harjanne, joka Petruksen kanssa Helsingissä sitä valtuustossa on ajanut, niin se tekee sitä myös eduskunnan tasolla. Mut niin kuin kyllä se on ehdottomasti niin kuin selvittämisen arvoinen asia. Se ei ole sellainen, mihin jotenkin tavallaan pelkästään siihen ei tarvitse ripustautua. Olennaista on vaan se, että saadaan se polttaminen loppumaan. Totta. Ja siis se on siinä mielessä hauska tuo se pien ydinvoima idea, koska ennen kuin Helsingin kaupungin valtuusto rupesi tekemään sen periaatepäätöstä, jota ruvetaan tutkimaan, niin sitä ennen niin ei ollut, siis globaalissa mielessäkään ei ollut niin kuin, kehitystyö kovin isossa niin kuin, tai se, sitä teknologiaa ei kehitetty kovin isosti, eikä ollut esimerkiksi koereaktorilla luvassa mihinkään, koska ilmeisesti maailmalla ei nähty, että sillä olisi niin kuin rahapotentiaalia. Ja sitten kun Helsingin kaupunki päätti, että nyt sitä lähdetään oikeasti tutkimaan, niin ei mennyt kuin puoli vuotta, niin Kiinassa oli jo ensimmäinen koereaktori niin kiinni verkossa, ja se lähti tosi isosti niin lentoon jo sillä, ja sitten sitä ruvettiin maailmallakin viemään, että kyllä tämmöisellä niin yksittäisellä aloitteellakin voi olla aika isojakin niin asioita näin niin piraattien näkökulmasta ajettuna. Ja toinen, mikä tulee mieleen, on tämä tekijänoikeusuudistus, jota oli silloin vetämässä siis piraattien meppi tuolla Euroopan parlamentissa, Julia Reda, yhden hengen ryhmänä niin pääsi vetämään juuri tämmöistä piraattien hyvin ydin sanomaa vievää asiaa, ja toki ei se tekijänoikeusreformi nyt ihan niin mennyt kuin olisi haluttu, mutta ainakin päästiin keskustelemaan tärkeistä asioista. Ja sitten sieltä EU:sta tulee kuitenkin myös ihan niin kuin kannatettavia asioita, niin kuin vaikka se tietosuoja-asetus, joka on tavallaan globaalisti katsottuna tosi edistyksellinen.
Joo. Ja mut siis joo totta, että niin kun yksittäisetkin henkilöt voi saada paljon asioita aikaan, ja nyt kun ollaan kuntavaaleissa, niin se on mun mielestä tärkeä huomata, että kaupungit on ja kunnat on niin kun, ne voi olla isompia toimijoita kuin pelkästään jotenkin sille tosi paikallisesti ajateltuna paikallisten ihmisten niillä voi olla silleen niin kuin, ne voi olla sellaisia tavallaan niin kuin globaalejakin uudistajia, just vähän niin kuin vaikka sen pienydinvoiman suhteen, niin kuin sanoit. Ja sitten, eikös Jyväskylässä tuo Lampilan Arto, niin eikö hän ollut ajanut sitä, että saataisiin näitä lautakuntia ja myös muuta valtuustotyön tavallaan taustatyötä niin julkisemmaksi, ja saataisiin niiden nettistriimien puolelta niin myös äänestäjien ja kuntalaisten tietoisuuteen, niin tämä on varmasti semmoinen asia, mitä piraattina tullaan viemään niin avoimuusmielessä aika isosti eri paikkakunnilla. Kyllä, kyllä. Joo, tämä on myös sellainen, mikä on siinä niin kuin meidän valtakunnallisessa kuntavaaliohjelmassa, ja sitten meillä Tampereella on myös tavallaan niin kuin paikallisessa ohjelmassa se sama asia. Kyllä. Sitten tulee, silloin kun tästä asiasta puhuu esimerkiksi niin kuin vakiintuneempien puolueiden ihmisten kanssa, niin sit yleensä tulee sellaisia kommentteja, että et jotenkin täytyy olla joku suljettu paikka, jossa voi puhua vapaasti, koska muuten siitä politiikan tekemisestä tulee teatteria. Ja se on varmaan sellainen jotenkin niin kuin hyvä näkökulma ottaa huomioon, mut jotenkin mun mielestä kuulostaa myös vähän ankeelta, jos jotenkin lähtökohta on se, että suljettujen ovien takana tehdään parempia päätöksiä. Se on jotenkin tosi ankeeta ja tosi viime vuosituhannelta. Niin on se tavallaan aika noloa, että koko maailma saisi tietää, että minä junailin juuri ystävälleni miljoonasopimuksen vaikka jonnekin sairaanhoitopiiriin. Niin. Se olisi kyllä noloa. Tässä meidän kuntavaaliohjelmassahan tähän avoimuuteen sisältyy tämmöinen vähän isompi kuin kunnallisen tason idea, esimerkiksi näistä kunnallisen ja julkisomisteisten osakeyhtiöiden julkisuuslakilain piiriin saattaminen. Eli tavallaan mä oon tykännyt käyttää niin tämmöisenä esimerkkinä vaaliteltoilla tämmöistä Länsimetro Oy:tä, jossa budjetti olikohan se kymmeniä miljardeja, ja budjetit paukku, miten sattuu, ja Espoon kaupunki oli sen Länsimetro Oy:n yksi isoimpia omistajia rahallisessa mielessä, eli käytännössä Espoon asukkaat omisti sen yhtiön, mutta esimerkiksi kaupunginhallitus ei saanut tietää muuta kuin, että erityistilintarkastus tälle yhtiölle on määrätty, ja se, kun oli kysynyt, että niitä perusteluja, että mitä siinä oli, niin ne sai vain niin jonkun tämmöisen yhteenvedon sieltä, koska konsernin johtoryhmä oli se, joka sai nähdä sen salatun tiedon. Ja siinä konsernin johtoryhmässä oli sitten muutamia poliitikkojen asettamia tämmöisiä luottamustoimihenkilöitä. Että tämmöinen niin hyvin kuvaava esimerkki, että mihin saattaa johtaa se, että jos niin tavallaan rahavirtoja yritetään ohjata piiloon kuntalaisten katseelta. Joo. Joo. Mä oon seurannut sitä länsimetrohommaa vähän huonosti. Varmaan täällä Tampereella jotenkin niin kuin suhteessa vastaavaa kokoluokkaa on ratikkahanke, mut niin kuin siinä on vaan se, että se on sujunut kohtuullisen hyvin.
No onko siinä ollut nyt tämmöisiä niin avoimuusjuttuja mielessä siinä ratikkahommassa, että onko siinä ollut jotain salattuja selvityksiä tai jotain kivasti kapinallisen tehtyjä linjauksia, että minkä talojen läpi se menee se reitti vai onko siinä tämmöisiä juttuja ollut julkisuudessa, että Ei ole ollut keskustelussa sellaista, ja nyt, niin kun, nyt mun täytyy sanoa, että sitäkään projektia mä en ole ihan niin millin tarkasti seurannut, mutta se on ollut täällä Tampereella niin pitkään keskusteluissa, ja siitä on tehty vuosien varrella niin paljon erilaisia selvityksiä, ja valtuusto on tunteja ja tunteja taas keskustellut siitä jo ennen sitä kuuluisaa ratikkavaltuustoa, niin siinä mielessä ehkä niin kuin riskit jollekin ihan jäätävän törkeille koplauksille on aika pienet. No, tuleeko sinulle mieleen nyt jotain muita nostoja meidän näistä ohjelmista, mitä voisi olla hyvä nostaa, kun tämä pelkästään tämä meidän avoimuusjuttu? Nyt kun mä koitan ulkoa muistella, niin siinä meidän ohjelmassa oli kolme pääotsikkoa, joista ensimmäinen liittyi avoimeen hallintoon. Siitä me puhuttiin. Sitten toinen liittyi palveluihin. Siitä ei olla kauheasti puhuttu. Sitten kolmas liittyi rakentamiseen ja maankäyttöön. Ne on sellaisia niin kuin, no, ne on myös sellaisia tavallaan siihen kestävyyteen ja hiilineutraaliuteen kytkeytyviä teemoja, kaavoitus ja maankäyttö ja rakentaminen. Saattaa olla, että kehittelen niihin liittyviä teemoja tässä kevään aikana vielä. Kuulostaa kyllä tosi hyvältä. Ja siis sä et ollut vissiin mukana siinä meidän tietoyhteiskuntaa porukassa, joka nyt vissiin ensi viikollakin kokoontuu tuolla täällä Jitsissä ja rupeaa miettimään tätä meidän tietoyhteiskuntastrategiaa tai semmoisia teemoja, mitä Piraattipunana aiotaan ajaa. Niin kuin vaikka ohjelmistohankintoihin tai avoimen lähdekoodiratkaisuihin tai tämmöiseen liittyen, että niistähän ainakin meidän ohjelmassa on jonkun verran sitä, että mikä on meidän näkökulma siihen, että miten esimerkiksi niin ohjelmistoja kuuluisi lisensoida tai millä tavalla kuuluisi ostaa oikeus kehittää ohjelmistoja ja monopolipolitiikkaa ja tämmöisiä tavallaan kyseenalaistamalla. Joo, mä en ole ollut siinä mukana, mutta se kuulostaa oikein hyvältä. Ne on ihan silleen niin kuin peruspiraattiteemoja ja tälleen niin kuntavaalikontekstissa erittäin, erittäin relevantteja. Joo. Tässä on tunti kulunut aika hupaisasti ja tässä just ajattelen tai siis välillä tuntuu, että ajatus vähän karkailee, kun on kuitenkin tällainen niin semi-mielenkiintoista keskustelua ja kuitenkin intensiivistä pohtia, että mitä tässä seuraavaksi tuotaisiin esille. Niin ajattelin semmoiseen tulla, että sinä olet nyt kuitenkin semmoinen reilu kolmikymppinen poliitikko, niin onko sulla semmoisia ihmisiä, joita sä haluaisit kiittää tai joille haluaisit lähettää terveisiä tässä suorassa lähetyksessä? Mun ehkä tähän mä jäin miettimään tuota kolmekymppisyyttä. Se jotenkin tässä viimeiset vuodet on jotenkin saanut totutella siihen ajatukseen, että mä kuulun sellaiseen demografiaan, jolle esimerkiksi niin kun suuri osa maailman kulttuurisisällöstä tehdään, varsinkin näin niin kuin peliharrastajana, suuri osa maailman peleistä tehdään ajatellen minunlaisiani ihmisiä. Ja jotenkin sitä ehkä saa jotenkin sellaista
tietynlaista huomioa niin paljon, että sit just voi unohtua se, että on aika paljon ympärillä ihmisiä, jotka ikään kuin mahdollistaa tällaisen aseman. Ja siksi toi on tosi hyvä kysymys. Mun ehkä niin kuin piraattiuteen tai jotenkin sellaisia ihmisiä, joita mä nyt haluaisin tässä nostaa esiin. Täällä Tampereella mä mainitsin sen Malisen Tiina ja Kivistö Harri, jotka niin kuin selkeästi vaikutti siihen, että minusta tuli piraatti. Sitten haluaisin nostaa ehkä niin kuin piirin puheenjohtaja ajolta niin silloisen varapuheenjohtaja Maria Rantasen, joka jotenkin oli ihan älyttömän hyvä tsemppaaja ja niin kuin, henkinen tuki siinä hommassa. Ehkä nyt niin kuin näistä viimeisimmistä enemmän valtakunnallisen tason ihmisistä, niin kyllä mä haluan sut Utu nostaa. Mä oon suhun tutustunut just sen puoluevaltuusto-homman kautta ja sit nähnyt myös, että miten sä pidät tekniikkaa hallussa puolueessa ja se on ihaltavaa katsottavaa. Se mahdollistaa paljon asioita. Sitten on ollut aika avartavaa huomata, miten paljon meidän puoluesihteeri Satu Immonen tekee töitä, miten paljon se tietää asioita ja pitää lankoja käsissään. Sitten on ollut tosi innostavaa tehdä töitä ja käydä keskusteluja Piraattinuorten Maija-Li Raudaskosken kanssa. Se on ihan älyttömän terävä ja visionäärinen tyyppi. Ja kyllä mä haluan vielä mainita sitten Riikan, joka on se on paitsi jotenkin, se on kokenut sote-vaikuttaja ja se on jotenkin piraattikontekstissa se on tosi hyvä yhdistelmä, että sillä on se sote-tausta ja yksityisyysasiat ja vammaisasiat ja muut sellaiset. Se on tosi hyvä ja freesi yhdistelmä. Ja sitten sen lisäksi se on ihan jäätävä hyvä hengennostattaja. Sen johdolla on ollut ilo toimia kyllä tässä puolueessa. Mulla on itsellä käynyt sillä tavalla, että kun minä olen käynyt keskusteluja piraatteihin liittyvistä asioista ja näkynyt jossain lehdistössä ja muissa vastaavissa, niin multa on esimerkiksi oma äiti kysynyt, että milloin sä kasvat aikuiseksi ja menet oikean politiikkaan mukaan. Näin niin kuin ei piraattipolitiikkaa, että piraattina on kuulemma lähinnä kiusallista olla niin kuin piraatin vanhempi. Että tämmöisiä negatiivisia mielikuvia on tullut esille ja minä olen sanonut, että eipä tässä yhteiskunnassa ole toista puoluetta, joka ymmärtäisi internetin ja tämän internetissä kasvavan ja elävän kansan tarpeita yksityisyyden ja muiden suhteen. Niin onko sinut nähty ihan positiivisessa mielessä piraattina läheisten mielessä? Onko jotain tämmöistä, mitä tulisi mieleen niin kuin sinusta piraattina, että onko ollut lähinnä positiivisia vai tai jotain muuta asioita, mitä tulisi mieleen? Mä en ole ikään kohdannut tollaista, mitä sä kuvasit. Luojan kiitos. Mä kyllä tiedän, että niin kun ton tyyppistä puhetta ihmiset kohtaa ja
Niin, no kuten sanottu, en ole itse sitä oikeastaan kohdannut, mutta ihmiset on kyllä tosi kiinnostuneita. Ja myös niin kuin epätietoisia, että mitä tämä nyt sitten tarkoittaa, tämä piraattina oleminen. Ja mulla ei ole aina siihen mitään kauhean selkeää vastausta. Se on mun mielestä hyvä kysymys, että mitä se piraattina oleminen on. Ja kyllä siihen sitten on, kun vähän aikaa miettii, niin siihen on ne aika selkeät vastaukset, mitä se tarkoittaa, mitä on piraattipolitiikka, mitä on piraattien tavoitteet. Mut mä tykkään siitä, että sitä kysytään jatkuvasti. Että me itse myös kysytään sitä jatkuvasti, että mitä se tarkoittaa olla piraatti. Silleen tämä homma pysyy mun mielestä elossa ja meillä pysyy keskustelu käynnissä ja me saadaan myös ehkä muotoiltua sellaisia vastauksia, joita sitten voi esittää niille tyypeille, vaikka siellä vaalimökillä, jotka tulee kysymään sitä samaa kysymystä. Aivan. Mulla oli mielessä joku kiva nosto tähän piraattiuteen liittyen, koska se kuitenkin on semmoinen asia, mistä on puhuttu vuosikauet, että pitäisikö piraattien toimia jollakin muulla identiteetillä tai jollain muulla nimellä tai jollain muulla logolla, kun piraatismi nähdään jotenkin niin kuin negatiivisena asiana, mutta kun mä oon sitten näihin itse sanonut, että piraattiliike on kansainvälinen liike, mitä me toimitaan 70 maassa about, toimitaan tosi hankalissa demokratisissa oloissa, on viime aikoina tehnyt töitä esimerkiksi, tai no jutellut esimerkiksi Turkin piraattien kanssa, jossa on aika hankala tämmöinen demokraattinen tilanne polkea taas pystyyn piraattipuolue. Jossain Brasiliassa, Argentiinassa on piraattipuolueet kamppailevat aika paljon koronaviruksen kanssa. Ja siis se on mielenkiintoista nähdä kansainvälistä keskustelua just piraattina. Ja sitä Mikulas Peksakin sanoi, että jos Suomessa ei olisi piraattipuoluetta, niin eihän Suomi silloin olisi osa eurooppalaista piraattiliikettä. Että niin kuin tämmöisiä asioita itsellä ainakin on tosi isosti mielessä, ja kyllähän se tavallaan piraattiaatteen hukkaan heittäminen, sen koko kansainvälisen yhteisön tuen hukkaan heittäminen olisi aika sääli. Kyllä. Mitä sä ajattelet? Joo, siis ehdottomasti samaa mieltä. Se, että me ollaan osa sellaista kansainvälistä puolueperhettä, kansainvälistä niin kuin liikettä ja ideologiaa, niin se on ehdottomasti meille vahvuus. Meidän ei tarvii tavallaan niin kuin, keksiä siinä mielessä pyörää uudestaan tai jotenkin miettiä jokaista kysymystä aina tilannekohtaisesti uudestaan, vaan me voidaan nojata siihen kansainväliseen piraatti-identiteettiin, siihen liikkeeseen ja sen jotenkin sellaisiin vakiintuneisiin tavoitteisiin. Mutta niin kuin kaikissa yhteiskunnallisissa liikkeissä, niin se on myös elävä kokonaisuus ja sellainen, niin kuin, jossa se tavallaan liikkeen sisäinen keskustelu vaikuttaa siihen, että millaisiksi se liike muodostuu, miten se asemoituu, mitkä sen tavoitteet on, mitkä sen toimintatavat on ja niin poispäin. Ja nyt kun tuota kansainvälistä piraattiliikettä on jonkin verran seurannut, niin tuntuu kyllä oikein hyvältä olla just siinä perheessä. Joo. Mä nyt alan pikkuhiljaa taittamaan tätä meidän lähetystä niin kuin loppupuolelle, ja tässä haluan tosissaankin kiittää sinua tästä osallistumisesta, ja haluan toivottaa kovasti onnea kampanjaan ja näihin jäljellä oleviin
noin 10 viikkoa, mitä ennen vaaleja ompi. Ja huita. Joo, se, siis se, että viikot pystyy laskemaan kahden käden sormilla, ei ole enää, siis aika kuluu aika huimaa vauhtia. Niin se tekee. Kiitos sulle tämän striimin järjestämisestä. Tämä on tosi siisti homma ja siis minä tykkään tällaisesta vapaamuotoisesta keskustelusta ja sellaisesta, missä voi välillä puhua vähän niitä ja näitä, välillä puhuu kuntavaaliteemoista, välillä filosofeerata ihan jostain muusta ja välillä puhuu kansainvälisestä piraattiliikkeestä. Tämä on tosi hyvä formaatti. Joo, ja sen ajattelin itse sanoa tästä, että näitä keskusteluja tulee tulevaisuuskin vastaan. Mä just oon sopimassa Helsingin Atte Ahokas taitaa olla hänen nimensä. Hänen kanssaan on sopimassa nyt, että ensi viikolla nähtäisiin tässä tämän striimin parissa. Ja sitten tosiaan tavoitteena on se, että sitten kuntavaalia kohti niin kuin tahti vaan kiihtys ja ehkä lopussa olisi päivittäisiä tapaamisia ihmisten kanssa. Ihan se, että päästäisiin niin kuin jututtamaan, että mitä teidän paikkakunnalle kuuluu, minkälaista kampanjaa sulla itsellä on menossa ja jos sulla tulee mieleen esimerkiksi Pirkanmaalta ihmisiä, jotka tähän striimiin voisi osallistua ja olisi hyvä nostaa esille, niin välitä ihmeessä, että Telegramin kautta minun saa hyvin yhteyden ja Instagramin kautta saa ja Facebookin kautta ja näin päin tuossa biossa. Täällä tuolla minun linkeissä löytyy yhteystietoja. Ja ei tarvi olla edes piraatti tullakseen minun jututettavaksi. Eli silloin jos mulla tulee tähän vieraaksi joku muu kuin piraattiliikkeen edustaja, niin mä puotan tuosta tuon piraattipuolueen logoon tästä meidän striimistä pois ja laitetaan siihen sitten vaan sen kuvaukseen, että minä olen piraatti. Mä siirrän tuon esimerkiksi oman kuvani alle tuon piraattipuolueen logoon ja sitten ehkä demareiden tai vihreiden tai minkä tahansa yhteistyöhön. Et, siis se on jotenkin kiehtovaa, että valtuustossa pitää tehdä yhteistyötä. Pitää löytää niitä yhteisiä teemoja, niin se olisi tosi kiehtovaa jutella myös muiden puolueiden edustajien kanssa, millä mielellä he on menossa tuonne valtuustoon ja miten he näkevät esimerkiksi piraattien teemat suhteessa omaan kampanjansa. Et saa kyllä välittää tietoja ja sama myös tuonne chattiin, sieltä tuli kiitokset meille, että on ollut hauska striimi ja mukava seurailla. Joo, kiitos. Mä vien tamperelaisille ehdokkaille viestiä ja jos tulee sellaisia tilanteita vastaan, että on keskusteluissa muiden puolueiden ihmisten kanssa, niin kerron kyllä tästä mahdollisuudesta. Mä nyt laitan tuonne pikaisesti tuonne meidän kiitos striimistä ja mä suljen tämän tai peitän tämän meidän näkyvyyden tästä, kun mä otan teen näin, niin nyt sinä lukee, että kiitos striimistä tuolla striimin näytöllä. Juhoa ei enää ole näköisellä. Toki vielä ääniyhteys auki on, että jos jotakin haluat sanoa, niin voit sanoa tai sitten ihan vaan hyvästellä meitä ja poistua tästä striimistä. Eipä mulla sen kummempia kiitoksia vielä kerran. Tämä oli oikein hauskaa ja kiva kuulla myös, että tätä oli kiva seurata. Kiitos sinulle. Mä suljen tämän yhteyden. Ja tosiaan kiitos kaikille katsojille. Täällä oli nyt muutamia yksittäisiä katsojia tässä live-systeemissä, mutta tosiaan tämä striimi tallennetaan tänne Twitchiin ja sitten se tulee myöhemmin myös YouTubeen, jos vaan Juho siihen luvan antaa ja katsellaan sitä sitten myöhemmin. Piraattipuolueen YouTube-kanavalta saattaa löytää sitten lisääkin materiaalia. Kiitos hurjasti kaikille mukana olijoille ja mukavaa torstai-iltaa.